15-vuotiaana jo itselle tuntemattomasta syystä olin hyvin innostunut arvopapereista. Ja tosiaan silloin ei ollut 89 vuonna mitään sähköistä kaupankäyntijärjestelmää, vaan koska kävin osakekauppaa ja halusin paremmin ymmärtää, missä kohtaa ostaa ja myydä, niin keräsin tosiaan sanomalehtejä, jota on arkistoitu mikrofilmeille kirjastoon, niin niistä kaverin kanssa tämmöistä pointed figure-kuvaajaa. Eli käytännössä se, minkä nyt saa kuka vaan kännykästään yhdellä klikkauksella näkee, että tämä arvopaperi oli heilunut tässä viimeisen vuoden. Sieltä startti ja sitten tietenkin penkkariajelussa jo niin auton kyljessä 93, tulkoon vaikka maailmanloppu, mutta ensin nousukausi. Ja silloin oli tietenkin ollut tämä Suomi-lama, mikä oli murheellinen aikajakso suomalaisille yrittäjille ja taloudelle. Ja tosiaan sen ikäisenä eritoten oli hyvin vahva tunne, että tämmöistä surkeutta tämä ei voi olla, vaan tästä pitää saada hirmu vauhti päälle. Sitten ei muuta kuin armeija ja Hankkeniin, ja Hankkenin aikana pääsin sitten online-kaupankäyntiin kiinni aikana ennen internettiä. Eli vanhempi veljeni, joka sitten taas on puhdasverinen IT-tyyppi, niin hän kirjoitti pienen ohjelmanpätkän ja mä taas ostin postimyynnistä Amerikasta tämmöisen pörssikurssihistoriikkeja piirtävän ohjelmanpätkän ja veljeni softanpätkä teki sen, että Sypin telnetin yli sain imastua pörssikursseja tietokoneruudulle kotiin, joka oli kova juttu silloin. Ja kai siitä on niin kova aikaa, että voi sanoa, että mielestäni tämä oli hyvin hyödyllinen ja että moni muukin olisi kiinnostunut. Niin kävin kyllä pitchaan tätä jollekin pankille, mutta siellä todettiin, että ei kukaan voi tämmöistä haluta. Mutta sieltä sitten eteenpäin 93 valmistuin Hankkenilta ja 93 on siis kuinka kauan aikaa sitten jo 26 vuotta sitten. Niin silloin tein gradun aiheesta Artificial Neural Networks in Capital Markets, eli nimenomaan tekoälysovellukset, miten käyttää finanssidataan. Ja tällä hetkellä voin sanoa, että tunnen suurta, en mä tiedä, osittain huvittuneisuutta ja hymyilen, kun näin, miten suosituksi koko Big Data ja AI ja kaikki tämä on tullut just nyt. Et ne tekniikat on jo 40 vuotta vanhoja ja joo, niistä on tullut hyödyllisempiä ehkä eniten, koska data on niin paljon helpompi saada hyppysiin. Tuolta seuraava 10 vuotta tietenkin piti päästä pörssiin. Se oli ajatukseni. Olin pienessä meklarifirmassa ekan 11 vuotta nuorimpana osakkaana. Ja sieltä sitten 2007 totesin, että nyt on aika saada oma firma ja 2007 sitten parin kaverin kanssa startattiin tämä. Ja tosiaan ehkä se menee markkinasta hieman, mutta ehkä on syytä kertoa, että tarina on ehjä. Kaikessa yksinkertaisuudessaan syy perustaa oma firma oli se, että tätä eritoten tuon ikäisen arroganssia siitä, että osaa asiansa niin hyvin, että tällä kyllä pärjää ja tienaa, vaikka tätä tekee täysin avoimesti ja rehellisesti. Niin silloin tosiaan niinä vuosina vielä oli ennen MiFID 2 oli esimerkiksi vaikka hyvin paljon näitä strukturoituja tuotteita ja vastaavanlaisia palveluja, jotka omaan makuun ei ollut tarpeeksi läpinäkyviä. Ja siksi halusin oman firman, että päivästä 1 ollaan sitouduttu siihen, että eurosentilleen asiakas tietää paljonko on maksanut meille suoraan epäsuoraan kaikki yhteensä. Ja sen saa kirjallisena ja mun allekirjoituksin.